No niin, oikein mukavaa iltaa kaikille. Joo. Se olisi tääkin päivä kohta pulkassa tää perjantai. Ihan mukavasti perjantai on tästä mennyt sitten. Ja mä olen tästä laittaa itselle vähän sapuskaa. Sapuskaa sitten perjantaille. Ja tässä toi mun kassikin tyhjentää. Mulla oli siellä vähän vettä. Sitten mulla oli lisävettä. Oli termari oli mukana. Vähän mulla oli karkkia pikkusen messissä. Tänään sai herkutella. Tänään oli herkuttelujuttuja. Käsidesi on messi, se täytyy täyttää käsidesipullo. Pitäisi täyttää toi käsidesi. Sitten oli tällaisia, tämmösiä oli näitä kuivattuja hedelmiä. Suklaataki oli. Ja sitten tämmösiä rusinoita ja sun muita, niin niitäkin oli sitten. Siinä oli sitten ne, ja plus kahvi oli, ja sitten oli vielä kahvipullu, kahvittelu tämä, kahvijuttu, tämä näin, kahvijuttu. Niin siinä ne olikin sitten. Sitten olivat. Otetaan tosta toi, noin. Ja nyt pitää alkaa tyhjään toi tiskikone niin, että lähtee. Tiskikone tyhjäksi aika nopeasti, että lähtee. Että saadaan toi tiskit, likaiset tiskit sinne tiskikoneeseen, niin pitää alkaa aika nopeasti tiskejä tyhjäämään. Tiskiä tyhjäämään. Missäs tää? Ajattelen näitä tänne. Tonne. Tästä maistan tällaisen yhden. Ne on ihan jees makuisia. Moi, ne pois. Sitten mun pitää käydä hakemaan postipaketti. Pitäis käydä hakemassa. Mitäs muuta mulle tuli? Tossa on parit laskut, mitä tuli. Ai, suklaa täytyy saada pois. Noin. Sitten tuli No katsotaas nyt tätä lappua, mikä tuli, kun mä saan täältä tämän työkalun, että mä saan... se työkalu näkyy videolla, tämän työkalun. Minä mä luin kautta tämän kirjeen auki. Näin. Tämä olikin tämmöinen tietty lappu.
tää ei ollutkaan mikään tärkeä. Tää on sillain... Ilmoittelen tästä sitten tarkemmin tästä lapusta. Sinne mä en lukenut sitä nyt videolla, mutta luen taas tämä lappu videolla. Tämmönen ruskea kuri, että tän varmaan voi ehkä luikauttaa videolla. Katsotaan, voiko tän lukea videolla. Aha, tää pitää lukea sitten taas sinne kysymys- ja vastaussivustoon. Tää on joku lähettänyt. Tässä niin kuin niin on 2-2-10 kysymystä ja vastausta. Joo, mä luen tän sitten siellä kysymys- ja vastausvideolla sitten tän kirjeen sitten siellä sitten myöhemmin. En tässä videolla, kun tää ei käsittele Niilo 22 lukasee kysymyksiä, niin se ei tää kanava ei käsittele sitä. Toinen kanava käsittelee sitten ihan sitä sitten. Putsa taas kädet nyt, kun mä koskin noihin mainoksiin tai noihin lappuihin. Näin, putsasin kädet noin ja tämän laitan pois täällä. Näin. Mut joo, nyt mä otan tästä sapuskaa ja rupeen tästä sitten sapuskoimaan tästä ja tästä syömään sapuskaa ja eiköhän se tästä tämä ilta mukavasti sitten luikahda tästä sitten, missäs mun yksi pullo on. Mun pullo on jossakin. Mut joo, mä rupeen tästä sapuskoimaan ja katsotaan sitten, miten tästä tää ilta lähtee käyntiin. Ja taas tuli toi Pohjois-Karjalan viikkolehti, mulle joku tämmönen syöpälehti tuli. Tämmönen tuli. Niin mun täytyis mainoksetkin heittää menemään ja tällaista. Ja eiköhän se tästä tämä ilta mukavasti mene sitten, tämä ilta. Ja mä rupeen nytten vähän sapuskoimaan. Mun piti katsoa se, että missä se mun yksi pullo on. Missähän se menee? Se on täällä. Ai niin, mun on jääkaapissa kylmää vettä. Mä muistan, että se olikin täällä toi mun juomapullo. Mä saan tästä tän kylmän veren. Mä voinkin ottaa kylmällä vedellä sitten täältä ton Iltalääkkeen tästä naamariin sitten. Vitsi, kun tarun nyt täyttää niin saatasti, ei mahdu tänne nää systeemit tässä nyt. No. Noin, se pihasteli. Otetaan se tonne. Tosta kaatui. Kaikki kaatui niin saatasti, kun keilat konsanaan, perkele. Kaatuilee kun keilat konsanaan. Perjantain iltalääke naamariin, että jaksetaan taas paremmin. Kylmä vesi pois. Sitten tämä tämänpäiväinen vesi. Vaikka se vähän lämmintä onkin, niin mä saadan sen tähän. Kun en vitti laittaa vettä hukkaan, niin mä säästän tän veden ja laitan ton jääkaappiin tän sitten tän. Että mä saan tästä kylmää vettä, niin mä säästän tälläin tän homman, että tarvitse vettä viruttaa.
kun joku oli sitä huolissa, että miksi tuhlaat kallista, miksi tuhlaat vettä. Miksi vettä tuhlaat? Näin, mä en tuhlaa vettä, kun mä otan tän aamuisen veden, tai päiväveden, minkä mä otin tosta matkaan, kun mä lähdin lenkille, niin näin mä niin kuin käytän tän veden tai juomaveden sitten tonne jääkaappiin, ja tässä on mulla taas juomavettä illaksi sitten. Illaksi juomavettä. Lopun mä kaadan pois. Näin. Eiköhän se tästä tämä ilta muutu mene ihan mukavasti, kun mä sapuskoin tosta kohta ja rupeen tosta laittaa noita astioita tonne koneeseen, niin saadaan taas astiat likaset koneeseen ja sillä mennään taas sitten mukavasti tästä iltaa kohti. Ja ei muuta kuin pidä lippu korkealla ja tanko liukka, jos ei ne omat riitä, niin mä rupeen tässä touhuumaan näitten astioiden kanssa, että mä saan likaset tänne sitten, niin mun täytyy alkaa touhuumaan tässä näitä puhtaita pois tästä, että mä pääsen syömäänkin tässä ja tämmöistä, että mä saan nää likaset astiat tänne sitten, niin pakko nyt alkaa touhuumaan, kun noit on niin saatanasti tossa, että sori vaan kielenkäyttö, mutta näin se vaan menee. Pitäis rajoittaa tota kielenkäyttöä, mutta kun se on vaan meikäläisen paha tapa, kun ärräpäitä lentelee millä, että mutta ei siitä sen enempää siitä asiasta, nyt mä lähden kohta rupean sapuskoimaan tässä, että otan tästä lautasen tähän valmiiksi tähän eteen jo ja laitan ton mikron tosta auki, että mä saan siihen ton mikron auki, että mä saan sapuskat siihen ja rupean ihan justi syömään tässä ja sellaista, niin ei muuta kuin tsemppiä teille kaikille tasapuolisesti. Meneekö toi nyt? Meni se onneksi kiinni toi noin. Niin. Joo, mä rupeen sapuskoimaan ihan tässä justiin ja pitää varoa, että mä päätä lyö tohon kulmaan, kun nää on aina pahoja nää ovet, kun ne tulee just tälläin tähän näin, niin tähän voi aina päänsä törkkää tohon noin. Niin. Mutta joo, nyt mä rupeen tästä kohta etään sapuskaa naamariin ja touhuamaan tässä, niin ei tässä sen kummempaa, niin pitäkää hyvä ilta ja oikein mukavaa viikonloppua. Ja mä jatkan tätä iltaa eteenpäin. Ei muuta kuin oikein mukavaa viikonloppua teille kaikille tasapuolisesti. Joo, viettäkää hyvä viikonloppu ja se olisi sitten viikon sunnuntaina tulossa äitien päiväkin. Se olisi sunnuntaina, mutta ei siitä sen enempää, niin nyt mä rupean jatkan tästä kohta sitten sitä sapuskaan ja vähän touhuileen tossa. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Hymyä huule, jos ei omat riitä ja pidä toisistanne huolta.